Wow, mä sain just salamaan. Mitä se on niinku? Mikä toi juttu oli? Viittä vaille. Se on rautaa. Hän nauraa. Lörö. Hyvää työtä, Reetta. Minä olen odottanut sinua. Food! Ei! Revisiota kaulani! Mitä vaan? Ei tommosia valoja. Kahden valo. Ota video. Tähän on jännää. Osta kommeni podat pohjeen. Ota peholkaloppan. So. Atrama. Mä en ottaa kuvaa. En tule tästä. Hyvä. Onko itsekin? Idiottaako tää jo? Ja relax. Älä Jau. Tällä itse asiassa kyllä voi zoomata video aikana. Ei nyt mä varmaan. Toi on ihan tähän sitä. Laittakaa alempi puoli, niin muuten se sukeltaa sieltä alta. Jalka! Pyydä! Rulla! Pam! Ei se vielä ketään tappunut. Vielä. Lore tulee! Hoppadi! Hop! No sanokaa, että meillä ei ole nälkä. Ei! Mä en kyllä mene syömään. Otsu ei kyllä mene tota. Katsokaapa yleensä pois. Laittakaa passoa hiljemmalle! Kiitos rakkaat lapset. Mä tykkään tippuista. Kakkua. Ei tuu kakkua Mäisin